The slogan, building a better working world, I think really sums up what EY stands for. It's focus on excellence, it's focus on its clients, and it's focus on the people who work at EY. We thrive in working with our clients, and we do it with purpose, passion and education. Täällä olevan työntekijän on hyvä olla valmis aina tarttumaan uusiin haasteisiin, eli aina valmiina, kuten partiolainen on hyvä motto, ja innostumaan ja kiinnostumaan uusista asioista. Se on kaikkein tärkeintä.